No niin, tervetuloa taas tänne Poittaa klikkaa pariin. Mä olen Miika ja tuossa on Esa ja tämä on meidän komentajakapteeni Mössö, joka tuli taas mukaan seikkailemaan meidän kanssa. Mössö onkin oikein kova avaruuskissa, niin kuin näkyy, niin on ennenkin seikkailtu. Seurataankin tällä kertaa pelkkiä Mössön reaktioita. Kyllä. Space Cat Reacts. No niin. Star Control 2. Jahan reaktio oli se, että persettä vaan näyttää ruudulle ja häipyy. Alfa perse. Alfa perse. Hetkinen, nyt meidän piti lähteä hakemaan niitä syreeniä aluksia Epsilon Camelopardis. Se oli tuolla ihan ylhäällä jossain, jos vai muistanko mä väärin. Eiku siinä. Tossa. Kato. Ekalla löytä. Muistit perkele. Kyllä, tää muistas. Tää on nyt jo siis, onko tää nyt 14 tää kerta? Tää on jo 14 kerta nyt. Kyllä. Mutta oikeassa maailmassa aika on kulunut, mutta tässä meillä ei ole kyllä kulunut montaakaan hetkeä näiden sessioiden välissä. Tää on ihmeellistä. Mulla on unohtu luuritkin päästä. No perkele. Eihän sitä kuule, jos tulee avaruusmömmö takaa. No niin, jumalauta. No joku mömmöhän sieltä alkoi saman tien hiippailla. Ken hän on? Olisiko Mykona, että ne on aika lähellä? Niin aika hitaasti etenee, niin viittaisi vähän. Sieltä tulee lisää. Näin on. Ettei taas kuitenkin Urguani Urguan? Reviirillä. Eikö me ole peräti Kohrahien ja Urguania, että siellä ne voi olla kumpia tahansa? Ilmeisesti näin, joo. Siellähän meillä on planeetta. Hirveellä vaikutuksia. Onko taas Shattered? Ei, kyllä tää on joku ihan... joku happapallo. Gloriani maailma. Mössö pahan teossa. Onko hyvän tekeväisyyttä? Planet 1A, eli se on tuolla kuussa. Siellä se kapteeni. Väijyy. Olisiko tämä silleen, että näkyis kaikkien reaktiot? Tässä ei muuten mitään kissarotua. Hetkinen, eikä muka? Ei mun mielestä ole. No ei, kyllä ehkä ihan kissarotuja ei ole. Master of Orionissa on ja... Niin just. Tuossa Wing Commanderissa on. Niin siinä on nämä Ilratit. Killratit. Killratit, niin. Täällä on nämä penetraattorit. Juu. Ottanut omaksuneet komennon vesseleistä. Voi vesselit. Joo. Nyt ilmeisesti takaisin Beetlejuiceen ja... Petelkeuseen. Ötökkämehuun takaisin ja joo. Sitten kun syreenit lähtee Mykonin kimppuun, niin voisi käydä tuolla Drugelandissa. Katsotaas semmonen vielä, että menikö meiltä sen munankuori nyt. Ei, kyllä meillä jäi munapussit. Munapussit jäi. Hyi saakeli. Nyt on kyllä muuten varmaan Urkuaane. Tuli sen verran kiukkuisesti. Ah, tai sitten Korahe. Joo. No mutta eikös näillekin nyt turpiin tule? Tosin se katsotaan, niiden... jos saisi yhden tuhottua ja sitten lähtisi vegeen. Vege. Noi on niin, noi on niin. Ai jumalauta! Noi! Lisää! No niin! Ja vielä. Fuck you! En niitä tappele enempää. Tuossa on aina riski, että sinne tulee hassusti. Hassusti Kohraheja vastaan. Tiedä, kenen mielestä se on hassua, jos Kohrahit repii sut kilon palasiksi, mutta kävi hassusti. Hassustihan sinne kävi. Että. No nyt on yksi suoraan päälle. No, hyi. Ei ole paljon vaihtoehtoja. Hyi. Tuli ihan rutku tuo.
Motherfucker! Boom, motherfucker! Noin! Ja vielä kuolema. Noin. Siitä saitte. Kyllä se on ilo katto, kun kohrahi pamahtaa paskaksi. On. Mut nyt niitä alkaa olla kyllä aika paljon, että voi olla, että tässä katsellaan kohti jotain muiden paskaksi pamahtamisia. Vähän tota, jos ohjausliikkeitä tekee tässä, niin me voidaan mennä sinne. Joo, siellä on. Alkaa bensaalla vähän ja... Niinpä muuten alkaa. Joo, kunnon herhiläisparvi, ne lopetti keskenään sotimisen vissiin ihan niinku hetkeksi täysin, että... Hyi olkoon. On joo, tommonen 6 kappaletta, kun noita lävähtää kerralla tuulilasiin, niin tota ei. Siinä voi käydä hassusti. Siinä voi käydä just se hassusti. Todella hassusti. Haha, hauskaa. Funny. No niin, olisiko nää jo valmiit lähtemään sitten. Good. Now we can proceed with our plan for revenge against the Maika. Vähän revanssia. Our analysis of the deep child fragments you showed to us and a review of the recorded Maikon transmissions from the war, we've established the kind of world the Maikons desire for the... Tämä on muuten varmaan sama kuin Spathin ääni näyttelijä tää nainen. They need a planet like your Earth or our Syra. Oisko? One rich in water and oxygen and possessing a molten active mantle. Our plan is to lure the Maikons to such a planet and then attack them when they least expect it. We know of just such a world. When the Urquan were analyzing their massive planetary data to find a new home for my people, one of the close candidates ranked just below Gaia. Organon. Was a blue world orbiting close to the star Gaia. Organon. Was a blue world orbiting close to the star Organa. No joo. Captain, we need to... Mistähän se tuli? Here's what you must Kyllä. do. You must go to the Maikon and tell them of this world. They will Tärkeä. Find that the world is suitable. And when they go to Organa, we shall be there, waiting for them. Then, we shall destroy... Voiko se lukea jossain näissä papereissa, koska... Tämä se jostain varmaan vetäisi, mutta ihan... Don't worry, my human. We'll be together again. Someday. Näillä on muodostunut jo tämmönen niinku vähän tänne haikaileva suhde, vaikka ne on nyt vaan pelkkiä bisnesasioita niin, hoitanut toistaiseksi. Purely business. Nyt meidän pitää mennä varmaan sinne Mykoneiden päämestaan. Kertoa vähän... Juffa vupeille, että missä olisi sellainen uusi kiva koti. Pitääkö mä käydä hakemaan bensaalissa? Voisihan se olla, alkaa aika vähis olemaan. Käydään siellä. Se on kivampi, että aktiivisesti käy ensin tankilla, eikä sit rupea odottaa, että ne tulee pelastaa meidät samalla, kun sieltä tulee joka suunnasta noita. Kyllä nää jo. Assholeja. No niin, tällä kertaa. Mitähän ne maleksii tässä samassa systeemissä? Tää on turhastaan varmaan mietiskellä. Kai niillä tää jotain perkeleen tärkeitä asiaa. Fuel. En ehtinyt vaihtaa violettia. Mutta kaupat tuli silti tehtyä. Jep. Mykon. No se nimikin viittaa vähän johonkin niinku hiivasieni systeemiin. Niin. Kyllä. No niin, sieniveikot. Laajatteko uudelle planeetalle? Ois vähän asiaa, no niin. Voiko se kertoa näille vai pitääkö näille? Luulis nyt, että näitäkin kiinnostaa. We are the Maikon. Probably have some of your relatives between my toes. Pulsing hot liquid. Flows through my outstretched tendrils, sending thrills into my interior. The moment has come. I swell
burst above me, a cloud of whispering light whirls through the air. I am content. Mm-hmm. Kiitos. The Jekyll one is strong in this place. Jekyll one fills my... Violent action ensues. Oliko yllättyneitä? Käsi ylös, kun teille tuli yllätyksenä. Mä yllätyin ainakin siitä. Nyt on sienet vihaisia. No, nyt on sienet teurastettukin sen lisäksi. You mad, bro? Oho. Ja siitä niin. Aika lähellä kävi, mutta haistakaa paska. Kyllä. Ei vielä. Ampuks ne omaan planeettaansa ruojat? Ei. Hyi. Nytkö? No ei puhettakaan. Ne sai tosta planeetasta lingottua niin itse aika hyvin. Ei auta. Huonosti käy. Pam. Ai, että kyllä se tekee mukavaa, kun tommoset sieni-iljetykset ottaa turpiinsa. Tonni rahaa. Tonni käteen. Ei näillä tapporahoilla tarvi paljon. Joo. Kaivostoimintaa harrastaa. Vaihettu pään... Ei, saatana. No. Jos yhden lyö ja... No en mä tiedä, kyllähän näistä et saa vielä yhtään damakea ottanut, niin ottaa rahat pois kuleksimasta. Se on totta. Noin. Ei tarvi dipata enää noita ländereitä planeetolla. Kyllä ne miehistö nyt kyllä pettyy. Joo, me on siirrytty nyt tommosesta niinku... Oi. Siirrytty metsästä ja keräilymeiningeistä tämmöseen teurastajapohjaiseen talouteen. Kyllä. Oi! Kuole! Just niin. Teurastuspohjainen talous. Kyllä, se on niinku slaughter-based economy. Noin. Tuut nää julmat tykit. Ei voi muut sanoa. Tai voi, mut... Ja siinä taas. Hyi saatana! Tehdään joku linkomanööveri taas. Niin pitää jo. Niitä on joka planeetta niin tulla. Olisiko siinä kaikki? No. Niillä on kans aika suhtoinen suoraviivainen toi lähestymistapa, että kukaan ei koukkaa tai muodosta mitään muuria sinne, vaan niinku kaikki päälle ja sillä selvä. No ne. We are the Mycon. Noni. Perfect World Star Organa. Your suggestion is appropriate. Acceptable new worlds are a priority for the rapid and complete spread of Jekyll. We wish to know more for our suitability assessment. Tell us of this world. This is good. Tämä olla hyvä. This is good. Tämä olla hyvä. This is good. Tämä olla hyvä. Ne ei niinku yhtään kyseenalaista sitä, että minkä vitun takia me autettais niitä tässä kohdassa. Just on oltu niinku veri, niinku suurin piirtein pyyhitään niinku sienen palasia rotsista. Ei muuten tuolla olisi hyvä paikka. Your insight into the inevitable Jekyll one is encouraging. Perhaps. If we were to plant spore sacs in your brain orbit and let its tendrils spread through your flesh, then you would truly understand Jekyll.
become part of Jaffa World. Joo, ei muuta kuin istuttakaa sianiitiöitä mun aivoihin, että... No niin. Onks nää tappoaikeissa vai nyt ne taas unohtaa meidät? No taitaa palata kiertämään. Business as usual. No niin, sitten mennään katsoa, onko siellä kunnon butcherit käynnissä. Nyt ne lähti liikkeelle, eli löytäisiköhän me nyt se Thundivine? Mennään raaheen. Joo. Onks tää pommitettu planeetta? Kyllä se nyt jotain asiaa meillä on. Todennäköisesti ei mitään hyvää. Joo. Vain 5. Mä suoraan päälle. Suoraan päälle. Okei. Okay. Ui! Teki vähän nannaa. Kyllä. Ja savetushan oli. Joo, joskus tehty. I do not know that word. Sanoin Goaulditkin tossa. Ai jumalauta. Nytten sitten. Nyt siitä. Pitäisikö tältä lähteä karkuun? Ei kun turpii vaan. Just näin. Saas katsoa tota lisää miehistöä tähän vehkeeseen. Tapetaan kaikki. Hyi. Noista lisää miehistöä kohta kaipaa. Tuosta saat. Ja tuosta. Noin. Sluppi. Se on Zeus-velli ja 7 kääpiötä näköjään aluksella tällä hetkellä. No niin on joo. Kato, ne yrittää karkuun. Ei yrittänyt. Oh. Hyi säätänä. Just latautui toi tykki. Ei ollut edes lähellä. Ei ollut lähellä. Mutta nyt on. Perkele. Tuo planeetta tekee vähän aina tuota. Lisähaastetta tähän. Noin. Onko yksi vielä jäljellä vai kaksi? Huhhuh. Yes. Se taisi olla viime. Oliks? Oli. Mitään, niin rosterista onko. Joo. Eikö nyt käynyt just väärään suuntaan? Niin taas mennä joo. No. Vessat tyhjäksi. Joo, ja kaikki kielen lurputtelijat ja kaikki. Kato, jäi jokaisen alukseen yksi. Yksi. Se on kapteenit yksinäisenä. Vilkuttelee siellä. Oho, siellä on taas. Herkkua on siinä monenlaista. Tää joululaulussakin. Miehistö on siinä monenlaista ja monena kappaleena. Kyllä. Kato, täällä joku satanen lämpötila. Ne oli tektoniikit, mitkä muuten tuolla... Oho, mikä vi... Device? Ah, sound device. Tectonic shocks. That was awful. Spider and antenna. Evo the engineer. Leevo, eiku mikä? Oh, captain. Mitä helvettiä, meillä on kaikki järjestyssuojat aluksessa, niin, mitä ne kitisee siellä. Pitäisikö takaisin vaan. Kulsaa. Se on se
Se on se kullanhimo, niin kuin sanoit, niin kun se iskee tämmöseen avaruuskapteeniin, niin minkäs teet? Ai, joku, siellä muutama onneton sai tuta. Mutta kapteeni, mutta hiljaa. Mutta kultaa. Mutta kultaa. Au. Ei riitä, että niinku jengiä kärsii ja kituu tommosten tota niin, sienihirviöiden kourissa, mut sit sen lisäksi vielä niin kapteenin päähän pistokset. Ne on varmaan vähän ikävöinytkin tätä, että niinku murhautetaan niinku ihan summittain jengiä täällä. Niin no joo. Muutaman kultakilon takia. On vaihtuvuutta, niin. Jep. Ei rupea samat nauttimpi. Se olisi kiva nähdä, että niinku mikä toi miehistön kokoonpano on tätä nykyään, että kuinka paljon siellä on sofikste kaikkea niin muuta ihme jengiä. Spathiraukat on enää kapteenit jäljellä, kaikki muut on mennyt kupolien alle. Fiu. Nyt lähetti muuten lujaa. Oh! Suoraan vaan. Suoraan päälle. Lähti karkuun saatana. Tuosta. Noi. Mykoneet alkaa olla aika kivasti tuolla tappolukemissa jo. Alkaa jo. Oi, kun se päästikin inhottava sieni tuhlo. Keskittää niihin ammuksiin. Ei itelläs. Tulee vähän Neuman mieleen tosta äänestä. Se on dingofani. Ai ai ja, kun tekikin mukavaa. Tarvitaan kyllä lisää miehistöä. No onneksi sitä. Nyt meillä on niitä pikku trash bandoja siellä. Mitäs mössö siihen sanoo? Ksks. Siellä kääntyi korvat. Sieltä päänty, käänty, väänty päät. Joo joo. Mä menisin käymään himassa ja tota... Sitten toi... Kannataan vaikka se Sun Device ja sitten otetaan miehistöön. Kyllä. Hyvä suunnitelma. Ei me tarvitse käydä tällä kertaa tuolla. Niin, no, meillä on rahaa nyt. Niin, kuin... niin on, meillä on rahaa kuruskoon. Nyt meni naapuriin kyllä. Niin, mä tiedät kyllä, mitä se tarkoittaa. Manuaaliohjauksen siirrytään. Joo. Katsotaan, tuleeko navigaattorista entinen. Ja tossa pihalle voi mennä katsomaan sitä Alpha Centauria sinne ihan omille. Ui siellä. No tuli niin. Toi... Oliko se Love, Death and Robotsissa oli se yksi jakso, missä Captain, tota... I'm glad you made it back in one piece. I have some information I think you should hear. We've detected a minute but oli sinne se yksi jakso. Sulle montakin jaksoa. Se missä astronautti jäi sinne avaruudessa. Niin joo joo. Kätensä. Joo, niin, se oli kova. Se oli ihan hyvä sarja, vaikkakin laatu vähän heittää. Huge! Se on se pukunkkeja. More fuel for the fire, eh Captain? That last load should keep it blazing. Anna, otetaan mutta sofekti alus, niin käydään jehattilassa. Kyllä, meillä itsemurhavehkeitä on hyvä ollakin mukana. When activated, the device radiates energy equivalent to less than 1/100 of 1% of our sun. However, when placed close to a planet, perhaps in orbit, its output would rival Sol's. Summary, another precursor tool, the energy output of which can replace or augment a sun's radiance. That's the end of our scientist's report. Be careful out there, Captain. Olkaa te varovaisia täällä. Niin. Oliks toi uhkaus? Niin. Se kohta tulee puukkoon, perkele. Meillä on kyllä ruplaa ihan mukavasti. Ei tarvi ostaa 10 landeria silti. Ei tarvi tota...
nytkin oli... Se oli miehistä, minkä takia piti tulla tänne. Joo, ja sitten se sofiksti alus. Bensa oli vaikka kuulut. Eli me mennään Jahattilan kautta Drugelaan. Jehatit oli niitä lintusia. Juu. Mutta me tarvitaan tommonen. Totta, me kaksi otetaan toinen pojan räjäyt. Kaboom, motherfucker! Mössö tekee tuolla tommosia huoltotoimenpiteitä. Kyllä. Turkin hoitoa, hoidollista. Projekti. Pesee murhalapasiaan. Joo. Murder Mittens. Me ei olekaan jehatteja tällä kierroksella tavattu vielä. Ei olla joo. Mä en nyt muista, että oliks tää oli vissiin niitä pääpaikkaa, että täällä... Ei pysty tekemään mitään. Hmm. Se pitää mennä niiden kapinallista. Siinä on yksi pelin parhaita aluksia, Jehatti. Se on hyvä. Niin kuin nähtiin silloin, kun pelattiin. Kyllä, se oli vähän niin kuin... Se teki aika selvää jälkeä. Oho, mitäs noin? En mä tiedä. Watch the birdie! Tämä oli vielä hemmetivä musakin. Ai niin, nämä on skotteja. Muista. Arch. Without further warning. It is a wandering thought that crosses my mind, human starship captain. Are you not knowing that the cause of our queen and empire is now allied with the fortunes of the mighty Erkwan? And that your presence here is being only the end of your life? Haven't you got the sense, human, to know this simple thing? Liittoutumaan, saatana. Linnut. Are you daft? Are you daft? Have you not heard our words? Etkö tyhmä? Just as we, but you humans have been confined within a shield of slaves. To be found outside the self-same shield is surely your own doom. It is not a permitted thing for you to be traveling through space. And now we must be conforming to our queen's oath to the Urquan. We must be getting about the business of killing you. Killing you? Siis nyt meillä on rajaton Jehatti porukka. Me ei kovin pitkään. Ei vittu. Näitä saa päästä lähelle, ne on niin älyttömät ne tykit, että... Kato, ne on niin vitun taitavia. Se oli täys osuma ja siltä ei mennyt mitään. No nyt. Otan takas. Oi vittu. Niitten pitäis niinku mokata jotenkin. Nyt on varmaan takaa. Oi oi. Nää vaan tulen niinku... Jos ne avais tulen, niin niiltä menis vähän... Niin. Noi! Sit helvetti! Hyi, minkä tekivät? Ne oli odottamassa. Äsköhän näille jehatelle sanoisi. Oh, mä siin on my view screen. It's none other than the flattened old face of our friend the human. But, old ally, are you not knowing that we, the Jehat, are allied with the Urquan now? Urquan. And your presence outside the slave shield and in an armed starship are clear violations of your oath of fealty. Whatever shall we do? It just isn't a right thing to kill you, human, but as a loyal member of my clan, I must obey the wishes of our queen. No niin. So fixed, they are reborn. If this is being a true thing, there will be many changes.
but we are a species long wise in the ways of deceit. You must be proving these words you say, Captain. Send the show fixed to TS as a way of proof. TS. We're scanning the separation of a vessel from your fleet, Captain, and indeed, its configuration matches that of a Shofixty scout vessel. This had better not be a trick, Captain. Trick. We are knowing the power of a glory device, and if you detonate the weapon near us, the price for you shall be dear, very dear. The scout has docked, and we await the pilot's appearance at the airlock. The atmosphere cycle is complete. The door slides open, and... It's true! The show fixed the other way! Look at that fat, mother, shining black eyes, the sweet claws! And children have returned from oblivion! Returned. But now we are faced with the cruelest truth. We who have sacrificed our honor, we who have lain with the enemy, we are not worthy! We are nothing! We are less than nothing! But wait! We're the Spathi! We're the Yehats of the Starship Clans! We will not let this lie any longer! Listen, and I speak these words. If our Queen makes the dishonorable command, then it is the Queen who has no honor. And the dishonorable Queen is no Queen at all. We, the Zeep Zeep, are the only clan who remember the true meaning of honor. We shall tear the Queen from her throne. The 2,000-year reign of the Zeep Zeep Queens is over. The revolution has begun! Nonne. Zeep Zeep. Täällä on mulla Star Control 1 manuaali. Niin, oliko siellä peräti Chip Chip se allekirjoittaja? Joo, Chip Chip on allekirjoittanut tämän ihmisten liittymisen tähän allianssiin. No niin, maleissa. Siellä on Chip Chip. Täällä. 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 Ootas, katsotaan sitä. Chip Chip. Chip, avaruussihteeri. Chip. Sama porukka. No niin, meidän miehiä ja tai naisia, mitä liian. No niin, se oli loistavaa. Nyt meillä on taas uusi rähinä käynnissä ja siihen onkin hyvä lopettaa tältä erää. Ja... Mitäs me ensi kerralla sitten tehdäänkä? Lähdetään Drugea katsomaan. Lähdetään Drugea katsomaan. Tätä muutama mielenkiintoinen paikka. Vanhoja taskulampulentelijöitä. Siellä on kaksi jehattikehää nyt siellä alareunassa, kun ne rupeaa toisiaan kurmottaa ja... Kunkit on tulossa sieltä pileisiin mukaan. Ai juman kautta. Kuinkahan tässä vielä käykää? Huonostihan tässä käy. No niin. Mutta tältä erää. Pointtaa klikkaa kiittää. Heippa. Joo, itse asiassa mulla on vähän alkaa nälkä. Mä en oikein syönyt tänään, niin vois käydä safkaamassa tässä välissä. Joo.